handicappeja ei nyt mun mielestä. Mitäs mieltä meidän yleisö on? Pitäisikö antaa handicappeja jommalle kummalle? Niin mulle vai tolle? Mä oon vähän sitä mieltä, että mun mielestä tässä mennään ihan rehellisin keinoin. Joo, mennään ihan suoraan. Joo, ei mitään. Suoraan vaan näkyvään. Joo. Mä vedän näin kyynät päin tästä välistä, niin. Näin se tehdään. Siitä vaan. Halo. Vaihdettiin näköjään mikrofoni, nyt tää mun ääni tuli tämmöstä vähän enemmän mikkihiivimäiseksi. No joo, tää on ihan kiva. Elikkä, painat siitä itses käyntiin. Valitset sun Ultra Special Combos. Sä oot tutkinut tätä jo pitkään, niin sä varmasti tiedät kumpi on parempi. Meillähän oli tosta koulutussessio. Mulla ei kyllä mitään hajua, mitä tästä tapahtuu. Ei se haittaa. On vai? Pitäis mennä taaksepäin? No niin, siitä oikein. Noin. Vastustajakin antaa vähän neuvoa, että ota nyt toi, niin tästä saadaan matsi. Siitä voi rennitellä areenaa ja mennään jonnekin päin maailmaan. Eikä! No niin. Rakkaudella mennään. Kiva katsoa tämmöistä perinteistä kissatappelua, kun on 2 tyttöä ottamassa matsia. Kyllä. Ootko Arman koskaan ottanut turpaa naiselta? En oo. Tänään varmaan tulee otettu. Eli millä siitä vastaat oikein kunnolla, kun hän haukku sua, tai kutsuisin vain naiseksi? Sieltä tulee molemmin puolin alkaa tulee noita iskuja. Ei tollasis saa tehdä. Ei tää onkaan ihan heittopussi matsi, mut tää on vasta ensimmäinen vedä. Yleensä voi huutaa kannustaa ja apuoleen samalla. Ei! Näyttääkö ensimmäinen erä? Elikkä ensimmäinen erä meni siis haastajalle Ville. Toivottavasti. Onko tässä nyt ääntä? Ei tollasia ei saa tehdä. Okei. Hei, lopeta toi. No niin. Ei! Ota potti! Epic! No niin. Lähellä! Näitäkin tähän matsin rinnalle. Armanhan on ottanut nyt 3 kertaa ja putket vaan. Mitäs tässä Arman nyt näin käy? Pakkohan sun on lyödä sitä kovempaa. Arman sai siitä voiton itselleen 1 rundin. Voisin pitää sen tuossa. Voisiko mennä Keravalla terävalla menee ja pausaa.
Tää on kohta rikkoilta, niin nää liittyvättä. Ei haittaa vaikka mä maksun huomioon, kun päivällä sulla on maksun 20 huomioon. Tätä ryhdytään. Okei. Sä voit sanoa, että mulla ei antaa mulle vaan. Mä maksin huomioon 20. Mä ei se nyt vaijaa. Joo. Niin tollasissa on tehdä. Arvasti nyt muistaa näitä liikkeitä, mitä treenattiin tuossa aikaisemmin oma valmentajan kanssa. Tasoissa mennään finaaliin. Vittu tee sillä paljon. Pinki vähän korkea. No niin, nyt kävi näin, että Ville on meidän voittaja. Onneksi. Varmaan. Miltä kun tämän grande finalen ja se meni aika tasaiseksi. Annoitko vähän siimaa tuolle Armanille? En tunnista. Vähän tuntuu, että ette varmaan kuullut mitä he sanoi äsken. Sieltä jos AV sais noin kilpailijoiden mikrofonit toimimaan, niin saadaan vähän keskustelua heiltä, mutta loistavaa, iso kiitos. Annetaan vielä kuvat aplodit voittajalle ja häviäjälle. Se kannattaa. Annetaanko mulle vielä? Nyt vaan. Ihmispet kiittää sun. Kiittää. Tos. Ja